yli vuosikymmen oli vallalla tämmöinen lean-tekeminen tai just-in-time delivery, eli tavallaan sulla on vaan ne asiat, joita sä tarvit just tässä ja nyt, koska silloin sä sidot vähän pääomaa ja saat tehokkuutta ylös. Mutta se toimii vain ja ainoastaan niin kauan, kun kaikki toimitusketjut on niinku täysin sulavia, niin kuin ne oli tosi pitkään. Mutta sitten kun kaikki meni ihan klesaksi, niin sitten jengi oli silleen, että hei, itse asiassa, jos mä haluan olla niinku kyvykäs reagoimaan tällaisiin tilanteisiin, niin mulla pitää olla enemmän varastoja. Ja kun eri firmat täydentää omia varastojaan, niin tehokkuus kärsii. Tiettyjä asioiden kysyntä sitten kasvaa, kun täydennetään varastoja siellä täällä, niin sekin on niinku iso inflaatio vaikuttava tekijä. Voi hyvin olla. En sano, etteikö inflaatio palaisi vanhalle tasolle, mutta mä pidän sitä jopa enemmän todennäköisenä, että inflaatio jää pysyvästi korkeammalle tasolle kuin mistä lähdettiin liikkeelle.